Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälleen kerran uuden Pelataaks-pelin pariin. Tänä vuorossa Dead Space 1. Koira ei. Sori, mun pitää vaatia. Meillä on nyt tällä hetkellä niin kuin nyt vihdoin taas pitkästä aikaa niin kuin molemmat koirat tosissaan paikan päällä täällä meidän talossa, eikä vain yksi. Joten mun pitää vahtia, kun tuu toinen syy luuta, että sä et varasta sitä toisen luuta, koska se on aika töykeet. Mä voin sanoa, se on aika töykeet, että sä vaan viet toisen suusta luun, kun se yrittää syödä jotain herkkua. Mut anyway, mä oon halunnut pelata Dead Spacea pitkään aikaa. Mä oon pelannut Dead Spacea 1, 2 ja 3, mut jokaista vähän. Mä en oo ikinä vetänyt niitä läpi. Ja viimeksi kun mä pelasin Dead Spacea, se oli silloin, kun se tuli. Silloin vuosia sitten, silloin kauan aikaa sitten, kun oli pelottavia mainoksia siitä, että mummot ei ymmärtäneet. Eikä tädit eikä äidit ollut silleen, että kuka pelaa tällaista, tää on niin pelottavaa. Muistatteko ne mainokset? Ne oli ihan kivoja. Mut mennään suoraan New Game. Mä tekis mitään easy, mut mä otetaan mediumi. Mä en ehkä hardii, ehkä en. Mä en oo niin hyvä ihminen pelaamaan niin pelejä, että mä en voi pelata, en voi millään. Mut joo, mä oon tosi pitkään halunnut pelata Dead Spacea. Mä en vaan ikinä saanut niinku löydettiin jotain niinku syytä tai aikaa sille, kun mä oon silleen, no mä oon sen joskus pelannut, niin en mä pelaa enää uudestaan. Mutta sit mä oon silleen, että hitot, mä teen tästä videoita, niin sillä mä saan syyn pelata. Se on hyvä, kun tää tässä kaikki tämä ympärille. Tää on niinku, tää on tekosuu mulle vaan pelata jotain videopelejä. Electronic Arts presents. An EA Redwood Shores production. Se ei edes olla olemassa, koska sehän on siis... tai Redwood taitaa olla tää sporttaus taitaa olla niinkun EA:n julkaisema. Status update. USG Killian en route to Aegis System primary mission assist Isaac Clark, Kendra Daniels, Jack Hammond. Directive. Locate mining vessel USG Ishimura. Directive B. Diagnose and repair communication blackout. Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing. That's just a subtle. Why are they yelling? You watch that thing. Guess you really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Hetkonen, sori. Mun on pakko saada audio. Subtitlet pitäisi olla aina defaulttina on. Niinku ihan oikeesti, aina on. Ja that's it. Mutta mua vähän häiritsee tää, miksi tää visuaali on silleen... Tää näyttää tää resoluutio ihan fine. Ja tälleen, ehkä se on se, johtuuko se V-synkistä? Varmaan johtuu voi se V-synkistä, kokeillaan tälleen. Nauhoitus ei katkenu. Joo, siis tää on nyt paljon! Tää on paljon sulavampi! Pyöri 400 FPS. Herran jumala, let's go. Sounds like you two have a lot of catching up to do. Alright everyone, we're here. Sinking our orbit now. All this trouble over that chunk of rock. Deep space mining is a lucrative business, Ms. Daniels. Aegis 7 is a gold mine according to prospectors' reports. Cobalt, silicon, osmium. Now, where is she? There she is. We have visual contact. So that's Ishimura. Hello! Impressive. The USG Ishimura. Biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped the cork. Why is it all dark? I don't see any running lights. Corporal, take us in closer and hail them. And stay clear of that debris field. We're here to fix their ship, not the other way around. USG Ishimura. This is the emergency maintenance team of the USG Kellyan responding to your distress call. Come in, Ishimura. Hello. Mä oon täällä. Need to boost the signal for yes, power slow. Boost the signal. More. Never heard of a total communications blackout on one of these things. You'd think with 1,000 people on board, someone would pick up the phone. What is that? It's a busted array like we thought. Sounds like they're having problems with their encoder. You get us down there and Isaac and I can fix it. 48 hours max. All right, you have the lady. Take us in. Let's see what needs fixing. Okay, siis 48 tuntia and all done. Engaged. Automatic docking procedures a go. Let's go. What the hell? Sir, the auto dock. What is it? We're off track. We're gonna hit the hull. Hit the blast shields.
That guidance tether is damaged. Switch to manual, now. Inside the magnetic field? Are you insane? Abort! No! We can make it inside. Corporal, gave you an order. Joo, siis musta tuntuu, että tää oli hyvä idea. Hyvä, loistava. Siis fucking, joo, teis yes, tää niinku, just niinku pitikin mennä. Täydellistä. Yes. Hyvä, hyvä suunnitelma oli, hyvä, hyvä. Kuka sä johdat? Sä oot idiootti. Is everyone okay? En. What? What the hell were you thinking? Were you trying to get us killed? I just saved our asses, Miss Daniels. If we had aborted at that speed and distance, we'd have smashed right into the side of the Ishimura. Now settle down, let's get to work. Corporal, report. I'm not getting any readings from the port booster, and we've lost comms and autopilot. It'll take some time to All fix. Alright, let's get some extra hands from flight deck to help out. Hold still, Isaac. I'm syncing up everyone's rig with the ship. Okay, we're done. Clean bill of health for everyone. Alright, we've still got a job to do. We're moving out. Wow, sä näytät pelottavalle tää ihme. Jesus, mikä sun silmiä? What the hell is wrong with your eyes? Näyttäköhän noin se puna. Sori muuten, jos meni iskutamaan. Mulla iski jotain syysluussa, mä en tiedä mitään, mutta yhtäkkiä tuli. Ai vittu, tämän kypärä on niin siistin näköinen. Ja mun heltti, ne jotka ei ole tosissa Dead Space, jos ette ole ikinä pelaa, niin mun heltti on toi, mikä mun tuossa selässä on toi mittaristo. Oh my god, miten mä, wait. Oh god, toi sensio on hirve. Ei visuals. Se oli niin ouon tuntunen tossa. No niin, parempi. Se oli niin ouon tuntunen tossa menussa, niin se oli sen takia, wow. Hell yeah, okei, okay. Mä osaan juosta. Whoopidi, ei, kontinua. Mä tarvii enempää tietää. Hallo? Kato, hieno laskeutuminen. Me vaan vähän palaa, meille palaa joku, mutta it's cool. Hello there. Daryl. Oot sä tulos? Cool. Okei. Okay. Mä en tiedä miksi mun piti sanoa girl, sit mä laitoin dance siihen alkuun, sit mä olisin Daryl! Daryl! Se oli fiksusti tehty, Sami. Yay, objective complete! Meillä on niin hyviä. Herran jumala, mikä mua vaivaa? Tämä. Parempi? Isaac, get over here and hack the door pad. Hack the door pad? Oh yeah, let's go! Miten mä häkkään? Oh. Joo. Open. Alright. There we go. Kattoke, miten häkätty. Vitja, mä oon niin kova häkkää. Boom! Hacker master! Voinko mä stompata noita? Mä tiedän, mä voin stompata jostain napista, mutta nähtävästi en vielä. Se on mitä tässä pelissä opimme, on se stompaa kaikkeen. Okei. Okay. Yeah. Well, there's not. There's no way here. I can't pick up any broadcasts. That security console's still alive. Isaac, log in and see what you can find. Kendra, get that elevator back online. Mä haluaisin muistuttaa tai sanoa, että te. I can't. Then recruit the damn power. Look, if we all cooperate, we can figure this out a lot sooner. Let's get that computer display up, Isaac. Sure. Okay, mikä? Siis joo, mä oon menossa tuonne, mutta testikö tuolla. Nice. Sitten on map screeni. Nice. Oh yeah, ja sitten on objective screen. Nice. Nice. Oh, ei tota. Eikä tota. Tää. Let's go. Niin mä en tiedä, huomasitteko, täällä on aika älyttömästi tätä verta, että musta tuntuu, että se kannattaisi, se vaatisi meidän huomiota, mutta mikä mä sanomaan. Let's go. Pup, pip. Huh, that doesn't look good. She's taking a lot of damage. That's a lot of damage. The system's offline. Getting around's gonna be difficult. Miksi mut on logittu näitä? What the hell was that? Automatic quarantine must have tripped when the filtration system restarted. Everybody relax. Not sure. What the hell? I don't know. Something's in the room with us. Oh god. Oh. Open fire!
Oh, run, okei. Okay. Au, oh god, mulla ei ole mitään asetta. Oh god. No thanks. Mitä mä oon tekemässä, näet sä? Okei, okay, te näe, koska mä en oo täällä, oh god. Uup! Udu! Okei, me pois! Uki! Huu, onneksi se on rannut mua tänne hissiin, koska hissi on näköjään heille vaan... Aaaaaaai! Okei. Okay. All is great in the world. Jesus. Se oli mukava alku. No tolla tyypillä ei mene hyvin. Kuka täällä öski? Öhki? Halo? Okei, se on lukossa, okei. Siellä on shiny. Very shiny. I want the shiny. Oot sä se, joka itket? Et sä, sä oot dead. Plasma cutter. Aim mode, fire. Ja reload. Okei, aika yksinkertaista. Punch! Footstop! Siinä se on! Brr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 r
yleensä noita kun rikottua, goddammit. Tää Stompi on sun paras kaveri tässä pelissä. Näin! Yeah! Hei, kaikki rikki mikä ei oo oma. Nice. Okei, mun ei tarvi vielä ladata, mutta... I'm ready! Pitäisikö mun niinku... Tää? Oh. Got it. Miten muuten tää on niinku... Oh god, miten hidas tää tähtääminenkin on. Okei, sorry, mun pitää... Siis tää liikkuu ihan hirveetä vauhtia tässä. Tää liikkuu ihan hirveetä vauhtia tässä. Okei, täällä ei mitään niinku tosta... Mouse sensitivity on tämä, se liikkuu ihan hirveetä tahtia tässä menussa. Ja mitään, missään muualla täällä ei oo niinku mitään muuta. Miten tää peli on weird? Ei tää... Oh god. Oh, sä teit iloloikan, hyvä! Iloloikka tietää, että meillä ei ole mitään hätää, okei? Okay? Voinko mä mennä? Mä en tiedä. Okei? Okay? Tässä on joku nyt, okei? Okay? Hallo? Hallo? Sorry dude! It had to be done! Mä en pääse tästä ovesta. Mä en pääse tästä ovesta, what the fuck? Okei, ove ei mene kiinni. Kokeillaan uudestaan. Koska mun nähtävästi olisi pitänyt mennä tuosta vähän nopeammin. There we go. Nope. Nope, mä oon edelleenkin vähän... Stasispa. Joo. Mä en pääse tästä etenemään, you know. Mä en vaan pääse, näettekö? Tai sitten mun ei tarkoitus mennä tuon. Ootteko sitä ajatellut? Onks mennä takaisin hissiin? I want to go back. Nope. Okei, okay, sorry, mun pitää... Wait. Voinko mä ladata tätä peliä vai pitääks mua aloittaa alusta? Mä en oo seivannu mihinkään. Yeah! Kattokaa, kun se lentää. Okei, okay, ihan oikeestiko, niinkö? Tässä nyt on joku invisible wall, joka estää mua niinku menemästä. Really? No niin, nyt ollaan takaisin. Toivotaan, että tää nyt toimii, koska mä nyt ei pieniä muutoksia mun systeemiin. Elikkä ensinnäkin ammutaan tää. Ja sit mä menen tähän ovelle. Ah! Tällainen! Wow! En mä tajua se mikä mun päälle, what the fuck? Jesus Christ! Oh god, mä oon ihan ympäri. Ympäri, oh god. Ammun jalan, ammun käden. Are you dead? Jesus Christ! Mä en ole valmistautunut tohon. Varmista, että se on kuollut. Otetaan tosta tollanen. There we go. Nyt se on kuollut. Jeez, mä en ollut valmistanut tuohon. Mun ääni ei ollut valmistanut tuohon. Okei, okay, no niin. Niin mä tein pieniä muutoksia. Tää peli on tosi tyhmä. Tää jos sulla on niinkun framerate liikaa. Niinku yleensä moni nykykone pystyy pyörittämään tää peliä tosi hyvin. Mutta jos sulla niinkun on liian hyvä kone, toisin sanoen. Niin toi skenaario ei lähtenyt pyörimään, jos ei ollut niinku sillä... Tällä, mitä peli on tarkoitettu, 30 FPS. Hieno peli, hieno portti, ilmiselvästikin, mutta nyt jatketaan, let's go.
Oh god, nyt mä tiedän, mulla on ase, niin mulla on vähän ahistus iskee tästä pelistä heti liikaa. Mun pitää tapella tyyppejä vastaan. Hallo? Onks täällä? Okei. Okay. Tänne sota mun ei pidä mennä, sinne mä en pääsekään. Okei, okay, juu. Health bar, joo mä tajuan, että se on, mulla on ottanut osumaan. Health button. Goo on mun health button. Pitäisikö mun kokeilla mun health button? Nice! Mulla tuli yksi hela juttu täyteen, alright? Sä oot joku kiiltävä. This is Benson. Everybody listen up. They're using the vents. That's how they're getting around the ship. Stay away from Gal! Get back! Get back! No. Ja tämä vihan tää ohjaus. Tää ohjaus on ihan hirvee tällä hiirellä, kun se on niinku jotenkin... Tässä jotain mouse accelerationia päällä. Niin se on niinku kauhean. Mä en tiedä, voisiko siinä olla mahdolliset... Jesus! Isaac! Ei säikytä mua, nainen! God, I can't believe you made it. Isaac. We ran to more of them on the way over here. Are you okay? More what? What the hell are those things? Is that the crew? Keep your voice down. Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine. Now, we have to get to the bridge. But first, we gotta repair the tram system. You're crazy, Hammond. You're gonna get us all killed. If you listen to me, I will get you out of here alive. Now, what's wrong with the tram? The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay. There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired. Damn it! Everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here. No, we can't. But you can. Isaac. If I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole. Cool! Elikkä minun hommaks jää. Mä olen vaan insinööri. Ottakaa huomioon, tää tyyppi... Joo, got it. Thanks. Mä en tiedä, kuka toi mulle puhuu, mut kiitos! Kuka liian ootka siellä? Katores. Niin mä en edes, tää... Isaachan on insinööri. Tää ei oo siis mikään taistelija eikä mikään sotilas. Tää on vaan pistetty tota... Voinko mä melettää? Yes! Rikon kaiken. Yeah. Okei, okay, mutta mä haluaisin katsoa, mikä tää on. Tää on joku tärkeä. Data port needed. No, ei sitten. Ei mulla ole sellaisia. Hello? Onks täällä mitään, mitä mä voisin... Oh! Ai, te ootte siellä! Mä en saa, mä luulen, että mä olin ihan eri suunnassa jossain. Damaged. Ei saa. Cool beans. Verta. Nice. Freaking nice. Alo. Okei. Okay. Nää mä saan auki. Eikö se? Plasma energy. Nice! Saatiin paljon energiaa. Loistava. Aventakana! Ei oo. Mörrejä, please. Mä en kaipa tällä hetkellä mitään mörrejä, vaikka mä tiedän, niitä tulee olemaan. Pitkä käytävä, this is not fun. Okei, okay, tuolla on tram tunnel. Wait. Toi on unlocked, joten mä pääsin. Mä haluun käydä katsoa, mitä täällä on. Sorris mun... Siellä on tyyppi. Siellä on tyyppi. Niin tota... Oh fucking Christ. Sä et oo kuollu. Yeah! I knew it! I knew it! You son of a bitch! Yritit huijata! Alkaa oppimaan. They're very smart. Sori, jos tosissaan tää peli pyörii vähän miten sattuu, koska mä en... Mä en tiedä, voiko mä nyt... Ottaa tän niinku NS... Oh, save point, nice! Niin voinko mä ottaa nyt tän niinku, että mä voisin laittaa V-synkin pois päältä? Koska sitten niinku, mä en tiedä, tuleeko mulla jatkossa kanssa näitä ongelmia, että mä en pääse eteenpäin pelistä, koska tää peli ei oo optimoitu mitenkään niinku isolle frameille. This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that. Cut him apart! Got it! Mä opin sen jo, mä olen niin fiksu. Mä olen fiksu tältä päästä, minä olen iso aivoinen. Neandertaali. Oot sä okei, oot sä konnassa, oot sä kuollu, oot sä hyökkäät sä mun päälle. Ei voi olla ikinä liian varma. Joo, mä potkin sun ruumista. Näin paljon mä välitän siitä. Be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limb. Dismember them. That should do the job. Joo, ei sun tarvi... Joo, got it. Niin sun tarvi kahteen kertaan sitä muistuttaa. Mä en tajus se ekalla kerralla. Hello, kiiltävä.
kreditsejä. Me ollaan rikkaita miehiä. Me pöllitään kaikki kuolette rahat. Nice. Ollaan aika loistavia. Mä hyvä, kun mä yritän hymyillä. Mulla koskee mun ylähuule niin paljon, kun mä oon niistänyt niin paljon. Ja sitten kun saa aina pyyhkiset nenä, niin se osuu aina tähän huuleen. Niin nyt se on hirveen kuiva. Ja sitten mä hymyilen. Mä oon silleen, aha! Hallo. Hyvä frame rate. 20 framein sekunnissa. Kyllä tää on hyvä peli. Stasis module. Mä sain uuden mittarin mun selkään. Nice. Aa, totta. Elikkä mun pitää painaa C:tä. Okei. Okay. Cool, got it. Mikä sä oot? Stasis recharge. Joo, oota hetki, mä... Hei, come on. Nice. Okei. Okay. So cool! Yes. Toi on niin super cool. Tämmönen niinku vaan moduuli, millä sä voit vaan hidastaa liikettä. Silleen weird. Okei. Okay. Mä en oskaan kääntyä missään nurkassa, kun mua ahistaa. Okei, okay, no mulla on save pointti. Se on ainoa asia, mikä on tarvetta tässä. Accept. Ja mä vihaan tää hiirtä. Onko tässä mitään modia olemassa? No, tää hiiri on semmonen mouse accelerated. Totta kai tais varmaan tarkoitus pelata tuolla ohjaimella. Kiva. Oh my fucking god, täällä on pimeetä. Hyi hemmetti, miten pimeet täällä on. Oh thank god. Se on hauskaa, vaikka mä oon tää alunkin pelannut aikaisemmin. Vitsi, tää osaa olla kuumottava. Ei pitää tota. Mä me juosta. Mä oon nopsia poikki. Oi, mennään vessaan. Vessa on varmaan hyvä idea mennä. Hallo? Kuka täällä sipitteli? Kuuletteko? Joku vittu sipittelee täällä. Supi supi sipi sipi. Pian supi supi sipi sipi. Mitä me ollaan rikkaita äijä? Kaikki rahaa vaan. Alright. No siis tuolla on... Okei, okay, me mennään tänne. Go. Alright. Hallo! Onks täällä merrei? Mä oon valmis. Atariu! Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism. Your stasis is slow, obviously. Yo, got it. Oh! Manually at this closed. Oh! Oh fuck! Fuck! Yes, got you! Haha! You dead boy! Please allow an ember. Okay. Oh, toi ei yhisy tohon, jos mä en niinku aivan. Got it! Ymmärretty, mikä sä oot. Nice! Lisa money! I'll take all the money in the world! Fuck, fuck! Back to the repair depot, but now the auto loader is fried. I need a stasis module brought down here now. If we don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system. Tää peli vaan osalla, niin... Nice! Okay, come on, go go go. Se ei kestä loputtomiin se stasis. Hell yeah! Nice! Otan sut. No mut, ei toi näytä kyllä silti olevan hirveen kunnolla. Isaac, you did it. The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around out there. Joo, älä huoli, niin minäkin. Hallo? Fuck.
us out. Oh, Yoko, power. Power node? Give me the power node. Tram replacement complete. Yay, we did it. That's great. That's fun. Yeah, yeah. Onks me nyt menossa takaisinpäin? Mä en tiedä. Ei tunnu. Oh my god. Ew! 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 Meetkö pois? Thank you! Tää on niin harmillista siis niinku, että tää kehittäjä tosissaan niinku... EA tappo Viscera Studios. Voi vittu, että ne on... Vittu, Dead Space olisi voinut tulla vaikka mitä supersiistiä. Niinku mikä se on nyt on. Tai siis jotain, tai siis ne kehittäjät olisi voinut tehdä vaikka mitä siistiä tällä universumilla. Mutta damn! Ei kun EA pitää olla peppo. Okei, niinku, siis... Mä unohin... Ani, mullahan oli tää. Eikä mä en pitää mennä takaisinpäin. Got it. Mä en kuuntele, jos mä oon paniikissa. Ja tää peli, mä oon paniikissa koko ajan. Okei, okay, thank you. Alright. Mä en tarvi vielä oikeestaan... Wow, wow, wow! Oh god, oh god, oh god, sä nopsa! Wow! Hallo! Okei! Okay. Joo! Kiva! Great! Ja. Se voi loikkii. Siis se loikkii tosi kauas. Niin mä en tarvi vielä stasis tota... Raychargea, mulla on vielä ihan hyvin statista. Then I'm good. Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside. Cool. Voit sä hoida nää mörrit mun alta pois kanssa. Ah, fuck. Mä seivaan joka käänteessä, sori. Mä oon hirveen... Spasmic Savior. Mä en tiedä oikein mikä suomalainen spasmic. Spasmis. En mä tiedä. En mä osaa puhua sillä englantia. Okei, Issi, kaikki on rauhassa. Kaikki on hyvin. Isaac. It's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay. Okei. Kiva. Anteeksi. Halo. Halo. Siellä! Wow! Hello! Wow! Wow! Sä tulit vähän liian lähelle. Mino laikki. Nu. Oh god! Onneksi se oli punainen, se tarkoittaa sitä, että se räjähtää ja paljon. Wow! Hello? Siinäkin vielä lisää hyppästä suoraan ikkunan suoraan päälle. Okei, toi on nähtävästi, mihin mä menen. Täällä näistä vois olla jotain lisää mulle. En tiedä vaan mitä, mut jotain. Vai onks tää oikein suunta? Vähän sekasinen suunnista. Katotas. Okei, tää on oikein suunta, eli se ei ollut suunta, minkä mulla piti mennä. Paitsi jos tää vaan kiertää ympyrön. Tää tätä kiertää vaan ympyrön. Joo, tää vaan kiertää ympyrön. Oh, siellä! Okei. Kai kukaan muu vaan täällä stallaille vaan... Huvikseen. Kama, rikoa se. Nice. Käytä niitä vahvoja. Smallmetback, nice. Käytä niitä vahvoja lihaksia. Ei noin.
Älä rikko sentään sitä juttua, minkä päällä me seistään. Se ei ole hyvä juttu. Oh god, oh jeez. Säkin sakli tuotakin. Okei, okay, täällä ei nyt näytä onneksi olevan ketään muuta kävelevää, joten se on mukava nähdä. Mä hoidin kaikki. Mä oon kunnon best control. Right? Hello? Fuck! Jesus Christ! Mä en tiedä mitä mä saan, mutta mä otan kaiken mikä mä vaan irto. Okei. Okay. Ah, shiny! Yes! Yes! Nice! Jee, me saatiin kevy! Alright. Okei, okay, sorry ruumi, sorry. Oh! Hello, menisin meissata sun. Aerospace Engineer Depth, Shuttle Repairs Invoice, Mission Day 2, Faulty 4 Gyro Vessel USG Replaced, Now Functional, Mission Day 3, Faulty 4 D-Scope Vessel Still in Repair, Mission Day 4, Damage Landing Repulsor, Complete Replacement, Now Functional, Damage 4 and Left 4, Viewports Vessel Replaced, Now Functional. Siis tässä on ollut paljon vikaa. Hirveesti vikaa tässä paikassa. Ah, mä kuulin sut. Ei tässä mitään ongelmaa, niin pitkään kun ne pysyy noin kaukana musta. Then I'm all good. Mä tiedän, että tulee olemaan paljon semmosia niin kuin tight spaceja, joista mä en hirveesti ilostu, mutta you know. Meidän vaan mentävä eteenpäin, you know. Vaan pitää joskus vaan mennä eteenpäin. Elämässä pitää vaan mennä silleen. Miten mun parta on ihan sekaisin? Mun parta ei ole niin siisti. Oh! Oh! Mistä sä tulit? Dude, come on, et sä voi noin tehdä, et sä voit vaan tulla tolle sakli, mitä... Mä hieron mun kaunista partaan. Ah, sakli. Niin, mun parta ei oo hirveen sekamelska, koska mä en oo tosissaan käyttänyt tota... Partaöljyä en nyt käyttänyt muutaman päivän, mun pitäis käyttää sitä kyllä joka kerta, kun mä tota... Lutz! Pitäis käyttää sitä joka kerta, kun tyyliin pesee parran ja käy suikussa YMS. Okei, okay, onks täällä ketään muuta, joka haluaa mulle vähän myöristä? Tää näyttää tosi kunnossa olevalle vai mitä? Hypätän kyytiin. Varmasti se vie meidät hyvään paikkaan. Okei. Okay. Mä en tiedä miksi, mutta mulla jotenkin on fiilis, että spaceista juoksis. Mä en tiedä miksi. Vaikka se yleensä on shifti kaikissa peleissä. Nice! Täällä on verta, mä en oikein dikkas siitä, mutta it's okay, it's cool. Power node, nice! Yksi lokkeri saa auki. Premium et. Oh, inventory full. Damn! Anteeks? Joku berise. Joku örrimörri. Kyllä kiitos. Mä mielelläni upgradean mun systeemiin. Okei, meillä on plasma cutter rikki ja stasis module. Mä uskon, että stasis module ei vielä oikein tarvita. Meillä on kaksi nodea. Lopeta ne äänet mun oikeassa korvassa. Ehkä mä katsotaan tää. Ne on kapasiteettia tai damage. Katsotaan kyllä damage. Mieluummin enemmän damagee. Ja sit se niinku menis reloadiin ja speediin, eli ampumanopeuteen. Musta tuntuu, että tää on ihan fine. Me voitais rigiin heittää. Tää nostaa meidän ilmaa, joten me mennään joskus in space! Mut mä ehkä halusin lisää hitpointteja. No edges note. Oh. Mulla on pakko aloittaa tästä. Eikö mä tätä? Maybe. Se antaa meille kumminkin jotain upgrade. HP me saadaan vasta, jos me laitetaan nodeja tähän ja tähän. Interesting. Huomatteko, miten vähän mä muistan tästä pelistä? Mä muistan todella vähän tästä pelistä. Okei, okay, let's go. Mikä sä oot? Mä en sitä nyt katso. Mä yleensä vaan otan kaiken, mikä vaan tulee vastaan. Objective added.
Nice. Mitä, mikä on big deal? Install the data board. Ah, joo. Before I can operate the tram, I need to take the data board back to tram control and install it. Nice. Cool beans. Take the board back to tram control and slot it into the computer array. That should get the tram system back in line. Voit sä nähdä niinku puhua mieluummin siellä... Mieluummin sellaisessa hetkessä, että mua ei päälle hyökkäisi. Missä? Wow! Saakeli, kun tulette takaa, mitkä... Ei mitään, se on ovela. Niin se pitääkin tulla takaa. Mut you know, ei kiitos minulle. Ei kiitos. Eikä meidän pitää mennä takaisin sinne tram controlliin. Anteeks? Halo? Halo? Tuo menee crane controlliin. Meidän pitää mennä tram controlliin. Eikö se oo tänne suunta? On. Kyllä. Please, älä tule ketään mörriä. Ohoi! Mitä vitsi? Mistä sä siihen tulit? Puolella sekunti rauhassa, saakeli. Okei. Okay. Oh. Se on tällä puolella. Got it. Miten tää peli? Tää peli kyllä niinku huhu, osa-alla on niin kuuma. Tää on mun hissi! Me pois! Mun hissi! Ei sun! Mene pois! Sanoinko mä saan rahaa noita tappamisesta? That's great! Se on oikein loistava, koska mä mieluummin saan rahaa, kuin et mitään muuta. Panoksia kyllä kanssa on tottakai hyvä. Alright, tram control, let's go! Okei, okay. Onks... Miks täällä on nää shutterit kiinni? Oh, hello! Hello! Mä oon täällä edelleenkin. Dataport is missing. Okei, okay, joo. Aiko se, eikö se, onko se tänne? Onko se tänne? Yeah! Nice! Oottekin te ylpeä must? Hei! Mä korjasin se! Ootteks te ootteks, okei. Okay. Hello? Oh, eiks mä nyt? Mä painan koko ajan spacea, mä en tiedä miksi. Au! Jei! Alright, we're on board and heading to the bridge. Good work. Kiitos. Strange. The quarantine just lifted. Whatever was in the flight lounge must have left, that's lucky for us. Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out what we can from the bridge and meet you there. If we live there, yeah, varmasti. You're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going to die out here. Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels. But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you. Do we understand each other? Just get us out of here alive. Damn, toi kapteeni ei kyllä paljon pullaa punchei. Ja mitä, mun pitää mennä ihan takaisin päin. Kyllä. Jotenkin hirveen kömpelö pelaa tätä tälleen niinku 30 fps. Feels really weird. Mä katon, jos mä saan sen nyt toimimaan seuraavaan kertaan. Niinku isommalla framerateillä. Hallo? Eikä kukaan hyökkää mun päälle? Please no. Täällä on pimeetä. Mä en tykkää siitä. Mä menen pois. Okei? Okay. Bye! Miks tuolta oli valot mennyt? Ne oli viimeksi päällä. Oh no. Nuu. Juu, son of a bitch.
Sä et voi stammailla siellä ja olla tulematta mun päälle, kun mulla ase osoittaa sua ohimolle. Mä tiedän, että se on fiksuu. Josta karkuu, kun toinen osoittaa aseta ohimolle, mut come on! Ihme pränsseri! Vitelee vaan tuolla. Okei, tonne mä edelleenkin pääsen. Oh, oh god! Oh god! Oh god! No! Saakeli, tuu! Ei saa noita! Kunnon jumpscare! Mikä tää on Five Nights at Freddy's? Tuki. Täällä ollaan! Mä en tiedä, onko se hyvä? No yllätys! En. Mä toivon, että... Nähdään helvetis! Mä vaan realisti, sori. Mä vaan realisti. Mä voit sinne mitään. Mä vaan realisti. Okei. No niin. Let's go. Mennään oikein kivasti eteenpäin. Joo. Jos täällä mitä mitä voisin napata mukaan, niin jotain hyödyllistä. Joku haulikko voisi olla hyvä. No rahakin kelpaa. That's good do. Okei. Mä kuulin ton! Imes... Noniin, osuithan sä siihen. Nice. Mikä sä oot? Haha! Rikkonainen kapistus, se on! Jei. Wow! Ei sinua, mä vihaan teitä! No, fuck you! Ei noita hyppiviä, noi hyppivät on ihan kauheita. No. Miten mä teen tästä niinku saklin toimintakuntoisen? You know? Tää ei oikein näytä toimintakuntoiselle niinku ei yhtään. Tää saklin kipinöi, tää savuaa, tää kaikkee mikä ei elektroniikan pitäisi tehdä. Niin tää vaan tekee. Okei, mä voisin käyttää mun healthy. Nice, ottaa ton mukaan. Then I'm all good. Right. Joo. Okei. Jesus. Isaac on insinööri. Huomaatteko? Isaac korjasi ongelman, ei hätää. Kaikki on fine. Oh fuck me. No. Mitä mä sniput? Those are at home. It's the only way off the ship. Kendra. No, Hammond! This changes everything! Just let me think. Can you access the command computer? It's no good. There's an executive lockdown of all primary systems. Without the captain's authorization, I can't access them. Well, where's the captain? Here he is. Captain Benjamin Mathias. Location? Med lab. Status? Deceased. What? Se oli mun arvio. I can't access that information. Find the captain and you'll find his rig. With his authorization codes, I can crack this computer wide open. Damn it. Isaac, I'm sending the tram back to your location. Get to the medical deck and find that rig as fast as you can. What was that? Kannattaa juosta. Oh, se on tämmönen loikki ja fuck, te saitte sen huonoimman tyypin. Se on äänikäs. Äänikäs tuli. Hirvien äänikäs. Oh, fuck me. Please valot, kiitos. Kiitos luoja. Mitenkä valot täällä aina, please? Oh, ihana sweet save. Kyllä kiitos. Oh, okei.
That's good. I feel good. Oh. Hello! Sä oot unlocked! Nice! Uusi alue, uutta verta. No, loistava! Hohohoho! Tuo on Tram Station. Tää on jotain. Lisää! Jotain. Extra! Vessa! Save yourself! Oh, se on large medpack. Damn. Missä se jään täysin? Ehkä mä pääsen myöhemmin tulemaan tänne uudestaan. Joku päivä täällä vessassa on joku. Joku päivä. Mä tiedän sen, mä tunnen sen mun luissa. Eikö saanko mä nää auki? Mä saan nää auki, mä ees tajunnut. Lol, mä missasin noitakin ihan hirveesti. Mä oon niin pro gamer, että mä en tarvi mitään lisää. Vedetään peli mitkä silmät kiinni. En nyt se, että... En ole itseäni täynnä, en. En mä oks. Joku otti toi heti tosissaan. Vitsi mitä narsistinen äijä, silleen, come on. Miksi ihmiset kattoo tätä? Wow, Jesus. Mä voin sitä aseita. Please anna mulle se haulikko. Please give me. Haulikko, please. Plasma cutter meillä on. Line gun. Wine beam slicer with timed mines. Pulse rifle, wow. Meillä on kyllä ihan hirveästi krediittejä. Mä saisin level 2 suitin. Increase inventory slots and armori. Toi olisi tosi hyvä. Power nodeakin, eli me saatais niinku parannettua meidän juttuja. Mitä mulla edes on? Mulla on ihan hirveästi. Jesus. Mulla on tuohon paljon tavaraa, mä en sitä tajunnut. Mä sinällään haluaisin tän. Mulla ei sinällään ollut nyt ongelma vielä, koputetaan puuta, niin kuin ongelma heltistä. Joten mä ehkä otan tän. Musta tuntuu, että pulse rifle ei ole niin hyödyllinen, kun se on semmonen, totta kai se ampuu nopeemmin, mutta tää on paljon nähtävästi tarkempi ja se ampuu laajemmin, joten mä otan mieluummin ton. Nice! Totta me oltais saatu kyllä lisää inventorislotseja, joka olisi ollut tosi kiva, mut you know. Oh well! Ei, mitä mä tein? Wow! Kyllä kiitos, toi näyttää cool. Yeah, yeah. Eli meillä voi periaatteessa olla niinku 4 asetta yhtä aikaa. Got it. Okei, tässä me voidaan jälleen kerran upgradea. Oliks me saatu nodeja? Mistä meillä on saatu nodeja? Jep, ei ole saatu nodeja. Ja niin mä voisin parata mun meidän plasmakatteriakin, mutta let's go. Plasmakatterissa on isompi damage, joka on tosi kiva. Joten mä tain ottaa sen suoraan tähän. Holy shit, tää on kunnon mörssäri ase. Jesus. Okei, täällä me ollaan. Onks täällä mitään, mitä mä voisin ottaa matka? Ei. Okei, let's go. Chapter 1, New Arrow. Nyt me vasta oltiin chapter 1, really? Nyt vasta. Tää oli kaikki prologue. Kyllä, mä haluan seivata. Kyllä. Kiitos. Thank you. Huu boy. Mitä tää peli on? Huh. Siis niinku, kun on tullut pelejä, jotka sä muistat, että ne on hyviä, mutta sitten kun sulla menee vuosia siihen, että sä et ole pelannut niitä, vaan sen takia, että sä et vaan niinku silleen, no kun uusia pelejä tulee koko ajan, niin onhan tää niinku ihan pirun siistiä niinku päästä kokemaan tää uudestaan. He's here. Nothing to be afraid of. I knew you would come. Just like you said. I saved this. What? Can I go now? Koi wants to take me. The shadow. Thanks. Oh yes, tässä on tää jedivoima. Sorry nainen. Mä en tiedä. Oh no, siinä lisää. Oh god. Okei, me voidaan. Nice.
Nice! Voidaan nostaa asioita ja heitellä niitä kait. Tossa olisi tore, mutta meillä ei saatu mitään lisää krediittiä. Turha hyödyntää. Fucking stop! Flamethrower? What? Inventory room! Okei, mä käyn siirtää jotain mun... Mä käyn siirtää jotain mun sydämiin. Sori roomit, te ootte mun tiellä. Mun ostos haluu! Brr! Mitä pitää saada kaikki irki? Okei, meillä on yksi Daisy's backki. Miten mä voin mukaan myyä? Haluatko mä myyä saakeli niinku jotain medpackkejä? Eikä mä myy smallin? Sure. Onks mulla nyt tilaa täällä mun... inventoris? On, okei. Okay. Download at the store. Okei, okay. Eli mä pitää niinku viiä nää skemaatiket. Sittenkö takaisin storeen? Okei, on! Oh, okei! Okay. Holy shit! Maksaa vaan 11 tonni. Damn boy. Eikä nyt mulla periaatteessa, nyt mulla pitäisi olla yksi. Yeah, se katos mun inventorissa. Nice! Loistava. Alright! Mä halusin taas podcasta jostain kumman syystä. Sorry, roomis. Jesus! We were attacked. Kendra's gone. One minute she was there, and I can't believe I lost her. We can still do this. Get me the captain's rig codes, and we'll find Nicole. Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. We have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage, and a shock pad from zero-G therapy. Should be down the corridor. Indeed. Olen samaa mieltä. Yay! Okei, seiva tähän, koska edelleenkin Spasmic Savior. Mä olen pelastaja kaikki ihmiskunnan. En sentään. Oh! Boksia voi potkasta! Helja! Come on! Nice! The Lisa Credits! Wow! Life support! Okei, kaappi! Nice! Hirveesti rahua! I like rahu! Research wing vai tuonne? Mennäänkö tänne? Se vaikuttaa kivemmalle paikalle. Ei oo enää kiva paikka, miksi täällä on ääniä? Se vaikka menee hitaasti tän aseen kanssa. Fuck. Mulla on enemmän maneuverabilityä tän kanssa, joten... Oh. Halo? Mä haluan ton! Kiitos. Fuck, missä tulee? Halo! Tuu päälle! En mä pelkää sua! Tykkään, että mä voin onneksi treifata. Mihin se vitti meni? No, okei, okay, se on vaan peisi, okei. Okay. Mulle... Okei! Okay. Mä oon noin vihanen siitä, että sä kerrot mulle. Oliks se... Mikä? F? Wow! Nice! Toi on niin coolia. Oh yeah! Fucking kuoli kerrasta mitkä! Ei kuollutkaan, sorry. Oh, halo!
Sulla ei oo päätä! What the fuck? Pysy poissa! Hyi saakeli! Et sä voi elää ilman päätä, saakeli otus! Jesus! Mikä sä oot? What the fuck? Anteeks? Mikä sä oot? Sä näytät tärkeelle. Okei, sorry. Nice! Did it open the door? Oh, se aktivoi tän. Got it. Cool. Mikä? Infidels. Kysymysmerkki. Nice, vittu tää on coolia! Missä? Oh, hello. Fuck. Halo? Oh fuck. Oh shit. Oh god. Jo. Okei. Mä taisin vähän panikoida tuossa, ei mitään hätää. I'm good. Miksi siellä on joku vauvan maa? Oh god. Okay. Kiitos. Yay, stasis recharge. Mä sitten missä mun stasis on. Se on tuon takana, mutta toi vie hirveen vähän toi kinesis. Eikä mä seivaan tähän. Ja me jätetään tää. Ensi kertaan. Kun on cliffhanger. Ei tässä oikeastaan mitään cliffhangeri on, mutta vitsi tää peli on edelleenkin kaiken sen preissin arvoinen, mitä tää niinku on aikoinaan saanut. Tää on siis älyttömän kuumottava. Ihan älyttömän hyvä atmosfeeri. Hyvä gameplay, kunhan mä saan toimimaan tän 60 fps silleen, että pelin jutut ei mene rikki, joka on sinällään tosi ärsyttävää, että se, niinku, se on jotkut situationit on niin kuin lukittuna framerateen, joka on tosi outoa, mutta junolta on vanha peli, niin ymmärrettävä sinällään. Olisi vaan kiva, että se olisi tehty niin kuin, you know, olisi niin kuin korjattu tähän PC-versioon, mutta you know, ei sille voi mitään, mutta tosissaan palataan kyllä tähän, että on, mä haluan kyllä todellakin pelata tätä läpi asti. Tää on ihan älyttömän siisti peli. Mutta muistakaa pysyä oikein kauden, nähdään taas ensi kerralla, ja se on moi moi!